Kiitoksia. Tervetuloa Kittilään Jani ja Karita Liukkonen tyttärten kanssa. Tällainen kirja, Katupaimen. Jos panette nettiin Katupaimen Googleen, niin löydätte valtavasti tietoa. Jani ja Karita on täällä tänä päivänä. Eli nettiin kirjoitatte vain Googleen Katupaimen, niin tulee tietoa hyvin paljon. Nyt on toinen adventtisunnuntai. Viime sunnuntaina oli ensimmäinen adventti ja silloinhan me aloimme odottamaan joulua. Eilen meillä oli itsenäisyyspäivä ja olemme todella Jumalalle kiitollisia, että me saamme asua Suomessa ja tällaisessa maassa, missä ei tarvitse olla vartijoita edes kirkon ovella, vaan saamme vapaasti kokoontua. Kukaan ei meitä ahdista. Olemme jälleen kulkemassa kohti joulua. Joulu on koko meidän ihmiskunnan historian suurin valtiovierailu. Kun itse Jumala, koko maailman kaikkeuden luoja ja alulle panija, tuli ihmiseksi ja eli ihmisen elämän täällä ihmisten kanssa. Tästä tapahtumasta oli kirjoitettu satoja vuosia ennen kuin se tapahtui. Sen ajan kirjanoppineet tiesivät tasan tarkkaan, että tällainen tulee tapahtumaan, mutta he itse eivät uskoneet siihen. Vanha testamentti on täynnä ennustuksia Jeesuksen maan päälle syntymisestä. Toinen adventtisunnuntai tähtää siihen kirkollisen käsikirjan mukaan, että Jeesus tulee toisen kerran takaisin. Jeesuksen toinen tuleminen on myös Raamatussa monen kertaan ilmoitettu ja sitä me odotamme. Meille kaikille kristityille joulu on juhlan aikaa. Olemme kiitollisia, että Jeesus tuli maailmaan ja lunasti meidät saatanan vallasta omalla kuolemallaan. Jokainen, joka uskoo minuun, ei ikinä näe kuolemaa, sanoi Jeesus. Me emme voi ansaita mitään, voimme luottaa siihen, että joulun lapsi itse, Jumala, tuli ihmiseksi ja kuoli meidän puolestamme. Herra, kiitos, että me saamme odottaa tätä joulua ja juhlaa, kun sinä synnyit tänne maailmaan ja sanoit, se on täytetty. Kiitos Jeesus, että sinä olet myös meidän kanssamme tänään täällä Kittilässä. Jeesuksen nimessä, aamen. Jani, olepa hyvä. Joo, kiitos. Katupaimen.
No niin, kiitos Tapani ja kiitos seurakunta. Terve sinne myöskin Facebook-yleisölle. Me tullaan nyt Rovaniemeltä ja Helsingistähän me ollaan niinku pois, mutta meillä on hyvin tällainen pitkä ja välillä monimutkainenkin suhde ollut niinku Lappiin. Että nimittäin tänä kesänä tuli 20-vuotis semmoinen vuosipäivä sille, kun me ensimmäisen kerran tänne astuttiin Karitan kanssa ja Joosua Bussi semmoisen nuorten porukan kanssa kertomaan Jeesuksesta lappilaisille 20 vuotta sitten. Ja mä kerron kohta siitä, että mikä mä olin ennen kun musta tuli tällainen nuori evankelista. Kun me lähdettiin tänne silloin nuorten porukan kanssa ja me kierrettiin 3 viikkoa Lappia silloin 2005 kesällä, niin jotenkin tää paikka jäi muhun niin lähtemättömästi, että mulle iski niinku Lapin hulluus niinku tosta. Se niinku jäi. Ja sitten me tehtiin Helsingissä seurakuntatyötä ja nuorisotyössä ja näin poispäin. Ja sitten mulla oli ihan hyvä sellainen, voisiko sanoa, nuorisopastorin virka ja tein evankelistaa työtä, mutta työnneltiin silloin meidän Teresa, joka tässä äsken kanssa oli laulamassa, niin työnneltiin tuossa rattaissa Helsingissä ja mulla vaan sisimmässä koko ajan soi niin kuin Lappi. Ja mä sanoin Karitalle, että muutetaanko Lappiin? Että musta tuntuu, että Jeesus kutsuu meitä Lappiin. Karita sanoi, että ei varmasti muuteta. Että ei missään nimessä. Mä ajattelin, että kyllähän nyt tää täytyy, jos tää on Jumalasta, niin kyllä tässä joku. Ja se oli semmoinen juonikas ajatus, mikä tuli sitten mieleen, että mitä jos me muutetaan vaan 6 kuukaudeksi. Ollaan puoli vuotta, pidetään semmoinen sapatti vapaa ja tullaan sitten takaisin Helsinkiin jatkaa elämää. Ja Karita suostui siihen ja laittoi vaan tiukat ehdot, että se pitää olla sellainen tosi kiva hirsimökki, mihin me mennään. Mulla pitää olla työpaikka. Ja mikä se kolmas? Piti olla mukavat vuokranantajat, semmoinen mielisuosio. Ja mä olin, että tossa on semmoiset speksit, että ei muuta kuin puhelimella rupea soittelemaan Lappia. Soitin muuten ihan ensiksi, hain mökkiä tästä Leviltä. Soitin semmoiselle yhdelle Aarolle. Ja mä sanoin, että saisiko teiltä nyt vuokrata puoleksi vuodeksi mökkiä, että näin syksyllä tultais 2010. Ja Aaro oli tosi mukavan kuuloinen mies heti puhelimessa. Se sanoi näin, että ei me kyllä sieltä Leviltä nyt voida, kun se on paras sesonki alkamassa. Että siinähän saa yhdessä viikossa jo enemmän rahaa kuin monesta kuukaudesta. Ja sit mä olin vähän näin sanoin, mutta tulkaa tänne Posiolle käymään. Posio, onko se edes Lapissa? Mä heti katsoin, että Suomen kartta oli seinällä ja siinä oli se Lappikin koko ajan näin. Ja sitten mä katsoin, on se Posio, se on tuossa rajan sisäpuolella. Et siitä on tunti Kuusamoa, että no käydään kattoo. Sitten me mennään sinne, ajetaan semmonen kilometri hiekkatie, tullaan semmoiseen järven rannalle. Siellä on järven rannalla mökkiä, useampikin mökki, mutta siellä Aaro ja Sirkka otti meidät vastaan. Ja aivan mahdottoman mukava pariskunta. Ja kaikki sitten siinä hetkessä tehtiin vuokrasopimus ja hintapyynnöstäkin heti lähti 200 pois ja sovittiin, että me tehdään lumityöt, tai minä teen. Ja sitten oli vaan se työpaikka. Niin mä katsoin, että Pentikillä oli, ensinnäkin menin Mollin sivuille, ettiin työpaikkoja ja sitten siellä oli kunnanlääkärin paikka oli auki. En viittinyt siihen lähteä, vaikka mun vaari on vissiin ollut valelääkäri joskus. Mä oon kuullut. Mutta mä sitten katsoin, no siinä on Pentikin varastolla 3 työpaikkaa, niin kuin joulusesonkin. Et mä soitan tonne ja siellä on 3000 ihmistä Posiolla ja voi olla tuo työttömyysastekin jonkunlainen. Meikäläinen, mä tarvitsin töitä ja se otti se työjohtaja mut haastatteluun ja meni ja kerroi tilanteen ja se sanoi, että no pitäähän noin reippaalle miehelle töitä olla. Se palkkasi mut siinä vaiheessa. No, nyt meni kaikki kyllä aivan niin kuin vaimo halusi. Söpö pikku hirsimökki siellä järven rannalla ja mahtavat vuokraantajat ja työpaikka. Ja me jäätiin, se oli 4 vuotta se keissi. Nyt ne rupesi sitä koko historiaa kertoa, mutta me ollaan myös sit asuttu
taas 4 vuotta Helsingissä, sitten taas 4 vuotta Rovaniemellä, sitten taas 2,5 vuotta Helsingissä. Ja koska se Lapin kutsu ei niin jätä, niin me tultiin sitten viime syksynä ja sitten siinä rukoiltiin sitä, että mitäs me nyt tehdään tällä kertaa. Tämä on meidän 3. lähetysmatka Lappiin. Ihan niin kuin Paavalillakin oli 3 lähetysmatkaa. Tämä on meidän 3. ja 3. kerta toden sanoo, että nyt ruvetaan näkemään se herätys sitten. Tehdäänkö sopimusrukous? Että ei me hukkaa tämä meidän 3. kerta. No ei, vuosien varrella ollaan nähty upeita asioita, mutta myös koettu paljon semmoisia vaikeitakin asioita. Mutta mitä mä sitten olin sanomassa, niin sitten kun rukoilin siinä, niin mä näin semmoisen kuvan, jossa toi Rovaniemen pastori niin kuin siunaa meidän perhettä näin ja siinä on vanhemmisto takana. Ja mä ajattelin, että toihan on kaunis ajatus. Mä ajattelin, että en mä kyllä ole sinne niin kuin nyt varmaan liittymässä, mutta mä tunnen sen pastori Ville, niin mä ajattelin, että Ville, voisitteko te siunata meidät taas tervetulleeksi Lappiin? Ja Ville oli sitten, että joo, eiköhän se käy. Mutta sitten siinä niin kuin 2 kuukautta meni, eikä me edistetty sitä asiaa mitenkään. Yhtäkkiä meidän tyttö oli silleen, että täällä, mä haluan olla näiden nuorten kanssa täällä Helluntaiseurakunnassa. Ja Karitan kanssa mentiin kokoukseen, niin Karita sanoi, kyllä voitaisiin olla tässä seurakunnassa. Sitten mä sanoin, että ai voitais vai? No miksei? Ja sitten mä sanoin herralle, että no, jos niin tää on tälle kaudelle, tälle ajalle se meidän liike, niin vahvista se. Ja mä sanoin vanhemmistolle, että otatteko tämmöisen evankelistan seurakuntaa. Meillä on pitkä historia muutenkin, mutta ne sanoivat, että tervetuloa. No sitten me sitouduttiin siihen vuosi sitten ja meillä on katupaimenillat on itse asiassa pyörinyt jo siellä 4 vuotta. Rovaniemen Helluntaiseurakunnan kahvilassa joka lauantai kello 17 katupaimen.com-sivulta löytää tietoa, että jos Rovaniemellä päin ootte. Niin. Mutta sitten ollaan oltu palvelemassa siellä musiikissa, Karita ja Teresa siellä nuorten työssä. Ja nyt justiinsa viime sunnuntaina julkistettiin, että me aletaan siellä Rovaniemellä lapsi- ja nuorisotyön vastuullisiksi seuraavaksi 6 kuukautta, kun nykyinen nuorisopastori lähtee tonne isyysvapaalle. Eli meillä on semmoinen hyvin erikoinen tilanne. Ja mä just kuuntelin tuossa yhden profetian sanakin, minkä mä sain maaliskuussa. Ja se oli kyllä aika vahvistus myöskin, että Jumala on nyt jollakin tavalla tässä meidän kanssa. Ja tällaisia me uskovaiset ollaan, että me yritetään sitten Jumalan ääntä kuunnella. Että miten Herra meitä johtaa. Ja niin kuin mä sanoin, niin mä en ole aina kulkenut niin kuin Jeesuksen kanssa. Kun mä olin 7-vuotias, niin silloin mulla oli semmoinen lapsen usko ja kokemus Jeesuksen kanssa, mutta mulla ei ollut seurakuntayhteyttä. Äiti oli uskovainen, isä ei, he olivat eronneet. Ja me asuttiin Helsingin Pihlajamäessä semmoisessa lähiössä, missä päihteet on niin kuin arkipäivää, missä oli hyvin semmoinen väkivaltainen niin kuin maine ja historia sillä paikalla. Ja mä aloin jo 10-vuotiaana ensimmäisen kerran polttamaan hasista mun kavereiden kanssa, juomaan alkoholia, tupakkaa, tekee semmoista pikkusta kaikenlaista. Jossakin vaiheessa graffitteja rupesin maalaamaan seiniä ja jotain. Mutta mä en ole ikinä ollut mikään semmoinen niin kuin pahantahtoinen tai muuten niin kuin väkivaltainen. Tappeluissa on tosi ollut, mutta aina on tehnyt pahaa katsoa, jos jotain hakataan päähän. Et niin kuin sitäkin mä oon nähnyt, niin mä en ole ikinä tykännyt väkivallasta, mutta munkin oli pakko välillä esittää, että mä oon kans niin kuin väkivaltainen tai väkivallan uhka. Pikkulapsena joutui niin kuin rakentaa semmoisen kuoren. Ja sitten kun mä olin joskus 13-14-vuotiaana, niin äiti pisti mut ja pikkuveljen Espoon Helluntaiseurakunnan nuorten leirille. Ja se oli myös semmoinen kokemus sitten, että siellä me muutaman muun lähiöjätkän kanssa iltanuotiolla kehuskeltiin, kuka on polttanut mitäkin ja ketä on vedetty turpaa. Ja sitä semmoista niin kuin nuoren epävarmuudesta ja siitä nousevaa juttua. Ja sitten tuli iltakokous nuorille. Ja se oli semmoisessa teltassa ja mä menin sinne istumaan ja mun serkut oli uskossa. Ja siellä sitten oli niitä lauluja Jeesukselle ja sitten siellä oli niitä nuoria. Ja niiden yhtäkkiä mä rupesin näkemään Jumalan liikkuvan siinä teltassa.
että kun Jumala alkaa koskettaa ihmisten sydämiä, niin jotain tapahtuu, koska ihminen ei voi niinku vastustaa sitä, kun tapahtuu semmoinen jonkunlainen murtuminen tai joku sellainen, että alkaa kyyneleet virtaa. Sä et tiedä, mitä täällä tapahtuu. Se on se, kun Jumalan läsnäolo täyttää niinku paikan. Ja muistan, että mä ihmettelin sitä, mitä täällä tapahtuu. Ja mun serkku tuli mun luokse ja kysyi, että voinko mä edes rukoilla sun puolesta. Se pani käden mun, mä sanoin, että rukoile vaan. Mä olin silleen, että ihan samoja. Ja mä olin 14 ja mä en ollut itkenyt varmaan pari vuoteen ollenkaan. Ja mä muistan, että viimeksi kun mä itkin, niin mä olin vaan raivokohtauksen saanut kotona. Semmosia itkuraivareita, heittänyt tavaroita rikki seinään ja kiroiluja huutanut. Ja nyt yhtäkkiä, niin kun serkku alkoi rukoilla mun puolesta, mä aloin tuntea ihan valtavaa niin sellaista, ensinnäkin tuli paha mieli tai paha olo, tai siis mun sisältä rupesi nousta surua. Mulle tuli synnin tunto. Mä yhtäkkiä tajusin, että kaikki ne asiat villisi mun mielessä, kun me oltiin kiusattu jotain toisia nuoria, varastettu niiltä lippikset päästä ja uhkailtu niitä, varastettu kaupoista jotain karkkia tai valehdellut äitille. Tiedätkö, kaikki se sellainen niin kuin nousi sieltä ja mä tunsin olevani syntinen. Ja samaan aikaan mä tunsin, miten Jeesus hyväksyi mut ja rakasti mua. Mä en tuntenut mitään syytöstä, mä en tuntenut mitään tuomiota tai mitään pelkoa. Mä tunsin vaan valtavaa surua ja mä tiesin, että mä oon niinku kulkenut väärää, mä oon tehnyt vääriä asioita. Ja samalla mä tunsin, kuinka mä sain anteeksi. Ja tässä koko siinä nuorten tilaisuudessa niin mä aloin itkeä siinä ensin niinku aivan niinku holtitonta itkua. Ja se oli semmoista pehmeätä itkua. Se ei ollut raivokohtaus. Se ei ollut vihaa, vaan se oli sitä, kun suru tuli ulos ja se katumus. Ja sitten mä niinku tunsin, miten Jumalan rakkaus alkoi täyttää mua. Ja mä tunsin, niinku, että Jeesus rakastaa mua. Ja mä muistan vielä, kun mulle tuli ihan valtavan kevyt olo ja mä oon ihan hämmentynyt, häkeltynyt, mitä mulle tapahtui just. Ja mä muistan, mä katsoin sen teltan ovelle, niin siellä seisoi joku tyyppi näin. Näin seisoi siellä ja katsoi sitä ja niin näki sen, että se ei tajunnut mitä siellä tapahtuu, se arvosteli sitä. Ja mä oon nyt yhtäkkiä aivan mä oon ihan muuttunut hetkessä. Ja mä menen sen luokse, hei, tää on ihan oikeesti, tää on todellista, tuu kokeile tai jotain. No mä palasin sinne kavereiden luokse kotiin. Muistan, sit kaverit veti joka viikonloppu alkoholia ja mäkin olin aikaisemmin ja sit mä yritin olla juomatta. 2 viikkoa, Raamattu kainalossa näin. Ja niitä samojen kavereiden kanssa. Ei ollut seurakuntayhteydet, ei ollut uskovien yhteydet, ei kukaan, joka olisi ottanut kopin musta. Ja mä kerroin niille Jeesuksesta, mutta jonakin päivänä sitten tuli se, kun yksi kaveri sanoi, että laita nyt jo Jani, ne jaksoi mua kuunnella pari viikkoa. Ne sanoi, että laita nyt Jani sen Raamattu pois, että kyllähän se Jeesuskin joi viiniä, että ota viiniä. Mun ihan kaverilla oli semmoinen iso pönttö omassa huoneessa, oli 15 ja sen isä-äiti antoi sen pitää viinipönttöä siellä huoneessa, mikä kotiviiniä teki. Siitä me aina ryypättiin sitten. Ja se meni sitten ohi siitä ja oikeastaan sit mä lähdin syvemmälle. Sitten mulla rupesi lisääntyä päihteiden käyttö. Ei pelkästään se, vaan mä rupesin myös tutustumaan muihin uskontoihin. Koska mulla oli se tietoisuus, että Jumala on olemassa. Mutta minkälainen Jumala on? Enhän mä tuntenut Raamattua. Mä tiesin, että Jumala on mua koskettanut, mutta mä myös unohdin Jeesuksen. Ja mä lähdin tutkimaan hindulaisuutta, buddhalaisuutta, shintolaisuutta, shamanismia, siis niin monia eri asioita. Ja mulle kasvoi siinä semmoinen identiteetti. Mä olin ensin katos semmoinen gangsterräpperi, semmoinen lähiön paha jätkä, joka maalaa graffitteja. Sitten mä tajusin, että jos mä jatkan tätä gangsteriräppäri-hommaa, niin joku ampuu mut vielä. Että mä rupesin miettimään sitä. Mä mietin sitä ala-asteikäisenä, että kun Suomi menee Euroopan unioniin, niin rajat aukeaa, niin tänne tulee ulkomailta rikollisjengejä ja mulla pitää olla ase. Mä ajattelin siis ala-asteikäisen, että miltä tuntuisi ampua ihmistä. Ja sit mä ajattelin, että en mä kyllä pystyisi tappamaan, mutta voisin mä jalkaan ampua.
Mä olin päättänyt, joo, kyllä mä jalkaan ammun. Ja eikä se ollut tavatonta. Mä tiedän ihmisiä, ketkä kantoi asetta taskussa. Ja se oli värittänyt mun mielen maisemaa. Mutta sitten mä tajusin, että hei, make love niin kuin not war. Että tuli semmoinen enemmän hippivaihe. Kuuntelin Bob Marleyn reggaetä ja kasvatin rastat ja polttelin sitä pilveä. Ja sitten mä ajattelin, että mä oon sellainen guru. Ja mä rupesin ihailemaan intialaisia guruja. Ja tiedätkö, sekin vei mut vaan syvemmälle pimeyden siteisiin. Mä rupesin yhtäkkiä sen tajumaan, että nyt mä oon saanut jotain semmosia kavereita mun elämään, mitkä että mä olen saanut tosi pahoja kanssa ahdistuksia ja tosi pitkä tarina nyt rupeaa lyhenemään. Niin sit mä olin 20 ja mun kämppäkaveri, jonka kanssa mä olin asunut kanssa joku puolisen vuotta varmaan Vuosaaressa Helsingissä yhdessä asunnossa, vedettiin huumeita, meillä oli kavereita siellä, vedettiin huumeita porukalla ja sitten hän yhtäkkiä hän sairastui ja sitten mä olin Helsingin keskustassa yksi yö taas vetämässä huumeita ja me tultiin taksilla hakemaan lisää huumeita siitä asunnosta ja silloin ambulanssi tuli vastaan. Ja, 2 kaveria oli sieltä soittanut tälle mun kämppäkaverille ambulanssin, koska se oli mennyt tajuttomaksi. Ja meillä on täys bile päälle, mä oon silleen, että okei, no hyvä, että ambulanssi tuli, että mikähän sille tuli. Ja seuraavana aamuna mä heräsin niin kuin tavallista, täysin tuntemattomien ihmisten luota Helsingin Kalliosta jostakin asunnosta. Muistakaa, mä oon 20-vuotias jätkä, 10-vuotiaasta asti mennyt tätä päihdepolkua. Ja tän mun kaveri isä soittaa aamulla. Ja mä herään sieltä, mä oon vieläkin tokkurassa, että hänen poikansa on kuollut. Mitä mä tiedän siitä? Ja mä en osannut tuntea mitään, mä olin niin turta niistä huumeista, mutta puoli vuotta siitä meni. Niin mä aloin amfetamiinia vedin yön ja aamulla kun se alkoi se vaikutus lakkaamaan, niin mä huusin kotona Helsingin Vuosaaressa, että sinä Jumala, joka oot luonut taivaan ja maan, niin kerro mulle, oot sä Krishna vai oot sä Jeesus? Ja mä olin siis todella rikkinäinen, todella mä olin semmonen luurangonlaihinen, en ihan luurangonlaihinen, mutta kuitenkin laiha poika, 65-kiloinen. Ja mä huudan tälle ja sitten yhtäkkiä mun uskova täti soitti mulle ja sanoi, että tulisiks mä talkoisin heidän kotiinsa, kun hän on muuttanut isompaan taloon. No jostain syystä mä koin, että mun täytyy tarttua tähän. Ja mä rupesin olemaan näiden uskovaisten kotona joka päivä. Kukaan ei saarnannut mulle, mutta siellä oli eri henki. Ja mä tiesin, että nämä on uskovaisia, niin mä katsoin niitä niin kuin päästä varpaaseen. Mä olin ajatellut, että kun ne on uskovaiset, se on niin kuin viimeinen mitä mä haluan olla, niin tommonen kristitty uskovainen. Et kun ne on niin tylsiä ihmisiä ja tiukkapipoisia. Ja vitsi, mutta sitten kun se henki siinä talossa sai mut synnintuntoa, niin tuli se päivä sitten, kun mä menen sieltä kotiin ja mä lyhennän nyt tätä tarinaa, tuossa mun kirjassakin mä oon kertonut sen niin kuin aikanaan, niin mä tuun kotiin ja mä olin niin täynnä pelkoa ja ahdistusta, että mä en ollut aikaisemmin kokenut sitä. Ja musta niin tuntui, että niin kuin Jeesus nyt kutsuu mua ja mun pitää tehdä päätös. Mun pitää tehdä valinta. Ja liekö se oli joku demoni, joka sanoi mulle, Jani, et sä voi vielä tulla uskoon. Sun pitää vetää niin paljon huumeita, että sulta lähtee kaikki hampaat suusta. Sit vasta tuut uskoon ja sit kerrot kaikille, että miten väkevä todistus sulla on. Että Jeesus vapautti huumeista. Se oli aivan semmoinen ajatus, että mä itse hätkähdin, että kuka noin tyhmiä ajatuksia mulle syöttää. Että eihän toi edes tullut musta. Koska sieluvihollinen näki, että nyt käydään Janista kovaa taistelua. Mutta se ei voinut Jeesukselle mitään. Mä siellä tuun kotiin ja se valtava pimeys ja ahdistus on niin karmea mun päällä, että mä en edes valot ei syttynyt mun kämpässä, se oli niin pimeätä, niin mun piti hakea kaapista sellainen katuvalo, minkä mä olin varastanut jostain, millä kasvatettiin kannabiskasvia vaatekaapissa. Niin mä hain sen katuvalon ja tökkäsin sen seinään olohuoneeseen, että syttyi valot päälle. Mua pelotti ihan hirveästi, se oli ihan pimeä kämppä, mitkään ei toiminut valot. Ja
Ja mä oon siellä, ja totta kai jos nyt joku terveydenhuollon ammattilainen olisi ollut siinä, niin olisi se nyt niinku katsonut, että toi kaveri pitää laittaa lepositeisiin tai jotain. Siis mä olin niin, voisiko sanoa riivattu ja niin loppu, niin hukassa. Mä olin niin kadotettu, että mä en mitään muuta sit siinä hetkessä voinut tehdä, kun mun sydämeen tuli tää, että nyt huuda avuksi Jeesusta. Ja mä tipahin ihan polvilleen siellä, niin kuin siinä kämpässä oli kerrostaloasunto ja eihän ne seinät ole kovin paksuja, niin se kuului varmasti niin kuin naapuriasuntoihin. Mä niin syvässä sielun hädässä, niin kuin siellä polvilleen lattialla, mä näen itteni semmoisen valtavan törkykasan alla. Ja mä näin, että mä oon ihan alasti. Ja se ajatus siitä, että mun pitää nyt saada yhteys Jumalaan, mun pitää nyt pelastua tai mä joudun kadotukseen. Se oli niin kirkkaa. Ja mä aloin niinku huutaa koko sydämestä, että Jeesus Kristus, kuningasten kuningas ja herrojen Herra, näillä sanoilla. Niin, että mä en tiedä, oliko mä lukenut sen jostain, mutta Raamatussahan sanotaan näin. Mutta ei se niinku mulla, se vaan tuli. Että hän on kuningasten kuningas ja herrojen Herra. Eli mä tunnustin siinä, mä huusin, että sulla on valta vapauttaa mut kaikista näistä huumeista ja kaikista näistä niinku demoneista. Ja kun mä todella siis sen niinku koko sydämestä huusin, ei ollut enää mitään takaporttia, ei ollut mitään. Mä sanoin, että mä annan kaiken. Ota mut taivaaseen, mä haluan pois täältä maan päältä. Se oli se mun niinku tunne, niin sillä hetkellä ihan valtava niinku rauha ja turvallisuus tuli mun sydämeen. Ja se pelko ja se ahdistus niin lähti niin näin pois. Ja mä en muista, kun mä ajattelin silleen, Jeesus tuli. Nyt Jeesus tuli. Jeesus kuuli. Ja mulla alkoi kyyneleet virtaa siellä ja mä muistan sitten, mä hoin ja Jeesus, nyt mä seuraan sua, Jeesus, mä seuraan sua. Ja ainut mikä mua pelotti sillä hetkellä, että jos tää tunne lähtee pois. Mua niin todella pelotti, että älä mene pois, älä mene pois. Koska se oli niin vapauttava tunne, ja kuvailu sitä näin myöskin, että kuvittelee, että sä oot jossakin pimeällä kujalla, kylmässä, märässä, juokset karkuun, joku jahtaa sua. Ja sä pelkäät, ja sit yhtäkkiä sinulla on ovi siinä seinässä, ja sä avaat sen oven, ja sä tulet sisälle sellaiseen lämpimään, turvalliseen huoneeseen, missä kukaan ei uhkaa sua. Siellä on niinku petimissä on puhtaat lakanat ja siellä on niinku semmoinen lämmin valaistus ja siellä on semmoinen kodin turva, semmoinen turvallinen olla. Niin mä muistan, kun mä ajattelin näin siinä hetkessä, että missä mä oon ollut kaikki nämä vuodet. Että täällähän mun olisi pitänyt olla. Että mä tajusin sen, että mitä mä koin 7-vuotiaana, mitä mä koin 14-vuotiaana. Tämä on se sama Jeesus. Ja nyt ympyrä sulkeutuu. Et mä oon ollut niin kaukana, mutta Jeesus veti mut takaisin lähelle ja Jeesus otti mut. Ja siitä on 24 vuotta. Ja tällä tiellä on pysytty. Tosin, niin kuin me kaikki ihmiset, me ollaan eri tavalla rikkinäisiä ja meillä on se liha ja me tehdään virheitä. Mutta me kasvamme. Mutta Jeesus ei koskaan hylkää eikä jätä. Ja luen tästä tämän kohdan, kun Paavali, aikansa influenssari, oikeastaan maailman suurin influenssari, niin kuin nykyään, kun täällä somessakin on influenssereita, niin Paavali oli semmoinen influenssari, että sen kirjeitä on luettu eniten koko maailmassa. Raamattu on maailman myydyin kirja, maailman luetuin kirja, kautta historian. Ja Paavalin kirjeitä on siis luettu 2000 vuoden ajan, koska hän selitti meille, mitä Jeesus on tehnyt meidän puolestamme. Ja hän selitti, miten tämä elämä Jeesuksen kanssa tulisi elää. Niin hän sanoi täällä roomalaiskirjeen 16. luvussa, eka luku 16 jae. Minä en häpeä evankeliumia. Minä en häpeä sitä hyvää uutista. Minä en häpeä sitä, mitä Jeesus teki mulle. Mulla on paljon hävetä mun omasta elämästä, mutta Jeesus senkin häpeän otti pois.
Hän otti meidän häpeän, hän otti meidän synnit, hän otti meidän rangaistuksemme päällensä, että meillä olisi rauha Jumalan kanssa. Jeesus avasi meille tien taivaan Isän luokse. Jeesus sanoi, joka on nähnyt, minut on nähnyt Isän. Minä olen tie ja totuus ja elämä. Ei kukaan tule Isän tykö muuta kuin minun kauttani. Ja tähän Isään mä oon saanut tutustua. Taivaan Isään. Ilosanoma on voima pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo. Jokaiselle, joka uskoo. Se tarkoittaa sitä, että evankeliumi ei ole Jumalan voima pelastukseksi hellutalaisille tai luterilaisille, siis ainoastaan, tai adventisteille, tai katolisille ortodokseille. Me ollaan nyt niitä kirkkoja, jotka on kannettu tätä vuosisatojen, tätä sanomaa. Mutta kun evankeliumi on pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo, niin se tarkoittaa silloin sitä, että juutalainen, kreikkalainen, se on myös muslimille voima pelastukseen, jos ottaa vastaan Jeesuksen. Se on, tiedätkö, Kittilän, Kairojen poromiehille ja naisille sama voima pelastukseksi. Se on näille Helsingin katujätkille ja mamuille ja kaikille meille yhteiskunnan häpeäpilkuille ja vangeille ja valehtelijoille ja huorintekijöille, kaikille syntisille on yhdessä nimessä pelastus, joka vapauttaa niistä synneistä ja siitä syntien rangaistuksesta ja iankaikkisesta kadotuksesta. Koska Jumala niin suuressa myötätunnossa ja rakkaudessa lähestyi meitä Jeesuksessa Kristuksessa. Hän tuli etsimään kadonneita. Hän sanoi, ei terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Hän sanoi, Paavali sanoi, että tämä sana on niin kuin totta ja vastaanottamisen arvoinen, että Jeesus Kristus on tullut maailmaan syntisiä pelastamaan, joista minä olen suuri. Hän sanoi näin. Tämä ei ole uskonnollinen sanoma. Tämä on elämän sanoma. Kiitos ja mä vielä rukoilen lyhyesti. Isä, kiitos, että aina kun me muistellaan sitä, mitä sä oot tehnyt meidän elämässä, niin jotain ihmeellistä niin kuin heti aktivoituu. Se tuntuu samalta kuin silloin sinä päivänä, kun sä mua kohtasit, niin mä voin kokea saman voiman juuri nyt. Se ei tule ikinä vanhenemaan, se tulee olemaan aina tuore. Se kohtaaminen sun kanssa, se historia, mikä meillä on sun kanssa. Niin kuin monella ihmisellä, vaikka siellä joku, joka olisi katsonutkin, niin voisi ajatella, että nuorena olin pyhäkoulussa ja kuulin sen hengellisen laulun. Ja kun pyhä henki nostaa sen laulun sieltä mieleen, niin se voikin olla, että se uudestaan aktivoi ihmisen sydämessä sen muiston. Että joo, Jumala on todellinen. Hän kosketti mua, kun mä olin pikkupoika, pikkutyttö siellä pyhäkoulussa tai rippileirillä tai missä hyvänsä. Tai kun mummo rukoili mun puolesta. Mä muistan sen rauhan. Se sama rauha on saatavilla jokaiselle, joka vaan sanoo, Jeesus, tule mun elämään. Ota mun elämään. Amen.